Boris pohtii mun YouTube-kanaali Opna Videosta. Det aiku mun Wade, mun amadaju Get Ready With Me. Mun innan mun chalmekulmigal Wade ja film oktanas, oli vähän svättis. Ja här saada nu puori but anyways. Okei, no mun aiku muisteli itse, mun on parakan näin mus baby. Mun etsin era хорошо. Home sweet home. Ja, хорошо, det Anna Kosami Valdo Visti. Ja doppe mun etsin badmis. Täällä mi faga aiku hälki badet. Mis algaläämi maita gärtsitas tribunas. Ja mun on nu spänta. Ja mun illuan. Är det sån? Ja, men det är sån. Ja, doppele mun, Anastina Vakku ja Ägi mileimat takkuessit oppe. Okei, ja tää, se on tää halkalämmin saamegyli. Täällä liikevoitus. Mun börjar bli on naama jäpe. Täällä hui erinomas lämmin meille Studio Samis. Siis olla program jo de här jidal ja så ni alle chahpi likali så våst chave ni så normala en no si dust han hala då du bira si kanske la vara chahpi hala te kan losa ashin ja mo Anastina ashi bira mai dis mehta be lepp ko di do da vars kolla ni så normas program jo de här ju we likvi beti på bo millenama Ronald Pulk kopa de likobe kommentera bet Gandhi liikube puerubus. Ja, dan on mun bichon liike Wade so. Those are Chanel bags under my eyes. Mutta on vähän muisteli mua mi kieva ja mun kun maita chaihi. Kun mun pohten tokko studiossa mä edelleen mun on listu. Kos chochu kas munagan Wade. Inte obligera Wade dan olmus. Ja mun maaneen tokolan Wadean la ni mutta topiljan I fali oktegi Wadean mun. No to mun voidin mun iäjan. Ja mun jakaa mun bargin huipuere parku. Mun mielestä mun on fabulous TVs. Mun längal hui tärkeil. Wade mun innokas diktan era ei Wade mun era kun mun puhutaan musiikkipäivä ja oli pere soma diiti. Mutta mun inda jos mun lisän shadan tuutas jos sokti era lisän mun Wade. Ja många kun mi gega med Wade mis det mi bor med kaskababy ofts ja alle jo timer njälje. Ja där mun bion vähän ivni Wade nuoru det okta mannu. No, ja da många kun milem poran. Det mun ja Anastina aga me jada program jo de här gym milem chalan volus koekte chuchuhusa min bira ofta milje tuota ja nubi milikielis. Ja aga me minia ärevit ja gajalit nupi ja ärevi kielistä hokta olmus. Var mun mielestä kanske somamus vuosi olstan päivässä. Ja här on Anastina sun nänu kula ahku. Muuttuu äggisla hui chapa bänna. Chapa on mä joulun. Vähän crushestaan muhtiin dei bänna me lahtuide. Oh my god, tämä on jäpänan. Tähän voidaan kiertää tämä video på ja no tähän tehdä. Ota mun crushin. Okei, tää on hiepani, mutta ja. Tällä behofta shota ja käy mulla ja. Tää on pian näkään rukses inni mun muodojala. Ruusodit. Ruusudan voit. Tää on nuorun angivis lämmösen. Nuorun lämmösen kiljohtimis faktiskt. Mun pian är vähän stack. Oi. Musa okta muistelustikin täällä okta utsa rant ta vuodessa mä alkaa flirta
Okei, no mun hallintaan on mun ja kuhtamaanu. Mun hui liikuinnan on mun. Mä hallista mä jöke aina päivä FaceTimes. Ja mun dievaima jöke hävä munnekin filmarkus. Ja mun gev hinda dekar body shop shimmer. Mun hallistetaan on mun ollut dievin sunja ja mun on ja täälläkin muussaat toutu. Täällä Jessi mun jedin on olemas shota kodus toutu munje. Ja bara mun nämbär dunjan ja tun nu soomas ja koimas neida. Ja mun ei näette mo sähtää at okta olmas hallista dunja kuhtamaanu ja dieva dunja kuhtamaanu. Elhän mahka ja toutu. Mahka Mutu, mun on singel, mun smeht on shad åtskän ja nu Westchattin. Ani mun har lämnat med 30% säker att det har holmsla att det så då tog munje, då måste då sunje. Ani tiä läno. Mun nautti karolla muikä. Just wasting my time. Kauni era finjo kant tamaims. No te dia att vähän skola mu räksuola jälle mu byrå. Ja mun on dekaronski räkiston huigarsi. Kun mun was räkas muvan. Mun vaan ton bala lämmin mu ipmi. Mun vaan bara puhtuots. Mun är ju jättmituots. Liksom my number one. Ja, tällä sihke puede ja häjys tinga mus räkiston nukarsi. Mutta muhtin olmalla deuske I'm not here for a long time. I'm just here for a fun time. Ne modi halmai käni mun hälin kuhtamanu. So stop wasting my time, boys. Tällä maskara mä mun gevin benefit. Da niehku liitsygal gaun ofta Sami Ganta. Sami Gant hit me up in the DMs. Sai mutta lisätpeke actually. Monella mun täppe YouTubes saava min. Mun vedin häiti, mutta okei. Kun mun vois liikundu, mun liikundu. On det wow. Täällä on mun favorit on vähän täällä koncentrereminen. Nej! Täällä mun bitch on liimonajala. Mun gev handan chahpes duo-liimo. Jag gev pinsetta, kun bietai muita alle chuggidu chalmi, don shotat alle chalmhäme, and we don't want that. Okay, tämä on mun actually. Me blowing away fuck boys. Munko lään okta moivi. Mun lään okta moivi. Okei, det oli mentovähtis. Okei, det oli West Charlemy. Mä annan munin kieva tähän. Mun oidu muistelin dici de give pinsetta. Okei. Joka mun on järgannal weidami. Mun on jo ina. Asioini mun saatan tämän vajaluhti. Täällä mi baraga att du muoru, du junni, du gaivi, du daku, cheuga. Oi, kiemo mun junni cheuga. Wow. Dakkara Anastasia, täällä tekee chalme kuulemme Shelea, Shelea, heivo Shelea, mun kodintöä. Tää mun jaka mun gärgen weidamis, mun on kun väl fin ordnemi mun vuofta, ja di ajbekät mun chaba mun on shadan. Leichengal sama chaba eske weidasaha, mutta your girl is about to snatch. Mun vajaduhtin väl jöitä bara bitch baksa mida weidasa. Away mun baksama ori aips juicy. Just liika tämän video. Att vetas ofta like, för det subscribe mu ja mi aina la pahte vesarka